Tervehdys! Ei päästy mihinkään tästä eduskuntatalon edestä, kun talousvaliokuntakin joutui töihin kesken istuntotauon. Tästä olisi voinut tulla ihan leppeiden kesäuutisten viikko, mutta sitten mursu surffaili Haminaan ja kansanedustaja Kimmo Kiljuselle ei myyty Alkossa viinaa. No, ensi alkuun mursu oli asiantuntijoiden mukaan kuulemma pulskassa kunnossa, mutta sitten se kuitenkin kuoli nälkään. Tässä sosiaalinen media näytti jälleen kerran voimansa. Siis siinä, että sieltä löytyi heti tuhansia mursu viisaita kertomaan eläinlääkäreille ja meribiologeille, miten asiassa olisi pitänyt toimia. Mutta Suomesta tuli taas kerran hetkessä tuhansien murheellisten mursuasiantuntijoiden maa. No, mitä jäi käteen? Mursu pääsee näytille, siis konservoituna luonnontieteelliseen museoon, ja kansanterveyskin ehkä pelastui, kun Kiljunen jäi ilman viinapulloa. Saksalaisten touhuja seuraillessa tulee miettineeksi, että mitä jos XG-heittäjä Seppo Räty oli sittenkin oikeassa. Nimittäin onhan se nyt vähän erikoista, että maa, joka ensin pullistelee sillä, kuinka nopeasti se muuttuu riippumattomaksi venäläisestä energiasta, menee yhtäkkiä täysin sekaisin, kun yksi kaasuputki on 10 päivää kiinni kesähuollon takia. Siis kesähuollon ja talvi on vasta tuloillaan. Vaikka nyt unohdettaisiin kokonaan suomalaisen veronmaksajan asia ja Uniper, niin voisiko kuitenkin ajatella, että Seppo Rädylle pikkuinen kunnianpalautus voisi olla paikallaan nyt, kun Oliver Helanderkin näyttää olevan täydessä iskussa ennen MM-kisojen keihäsfinaalia. No, ehkä tässä nyt Italian olisi juuri jaksanut käydä vielä pelastamassa, mutta Saksan pelastaminen on kyllä vähän liikaa. Käsillä oleva inflaatio ja korkojen nousu on saanut yhden jos toisenkin vähän muistelemaan menneitä. Itsekin muistan sen ajan, kun bensalitra maksoi 50 senttiä nykyrahassa siis. Muistan toki, miten jäätelö tuutti maksoi 7 senttiä ja nalle karkkeja sai sentillä 6. Siis näitä pennin nalleja, jotka nykyään maksavat 10 senttiä kappale. Siinä inflaatiota kerrakseen. Ja muistan kyllä senkin, kun asuntolainan korko oli 14,25%, joten kyllä näihin ankeisiin aikoihin on vielä pikkuisen matkaa. Tuolla Kotkan suunnalla muuten näitä ihmisiä, jotka kertovat tai vähintäänkin arvelevat nähneensä mursun siinä omassa kotirannassaan, alkaa kohta puoliin olla yhtä paljon kuin sitä porukkaa, joka muistelee istuneensa Arto Tolsan kanssa joskus kaljabaarin baaritiskillä. Että ei muuta kuin muistelemaan. Kerro, missä mursu sen jää.